Olet varmaan kiinnostunut hoitavasta menneiden elämien regressiosta. Ja tässä seuraavaksi vastauksia usein esitettyihin kysymyksiin. Ensimmäisenä, mikä on menneiden elämien regressio? Menneiden elämien regressio on ohjaajan avustuksella tapahtuva mielikuvamatka johonkin sielun aikaisempaan elämään jossain toisessa ajassa ja paikassa. Kuinka muistan menneiden elämien muistoja? Matkasi menneisyyteen alkaa hypnoosirentoutuksella. Rauhallisen keskittynyt olemisen tila auttaa sinua pääsemään kosketuksiin alitajuntasi ja korkeimman tietoisuutesi tasolla olevien menneiden elämien muistojen kanssa. Sinun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin antaa itsellesi lupa rentoutua ja olla mahdollisimman avoin ja vastaanottavainen kokemuksellesi. Olet koko ajan tietoinen siitä, mitä sinulle tapahtuu. Olet tietoinen ympäristöstäsi ja voit palata normaaliin tietoisuuteen, jos siihen tulee tarve. Et ole unessa, etkä ole tiedoton. Olet vain hyvin syvästi rentoutunut. Kuulet kaiken, mitä puhun sinulle ja voit vastata minulle samalla tavalla kuin puhuisimme toisillemme puhelimessa. Itse asiassa oman äänesi kuuleminen syventää tuntemaasi rauhallisen levollista olotilaa. Kuulet, tunnet, haistat ja tiedostat koko ajan. Ihmiset muistavat muistoja niin eri tavoin. Joillakin ihmisillä on erittäin hyvä näkömuisti. He pystyvät palauttamaan mieleensä muistot selvinä mielikuvina ja jopa näkemään muistot kuin katsoisivat filminauhaa. Jotkut muistavat sen, mitä ääniä ympärillä kuului ja mitä siinä tilanteessa puhuttiin. Jotkut ovat vain tietoisia siitä, minkälainen tunnelma muistoon liittyy ja mitä he tunsivat tuossa tilanteessa. Ei ole siten olemassa oikeaa tai väärää tapaa muistaa. Saatat muistaa koko tarinan, elämän alusta loppuun saakka, tai sinulle nousee välähdyksiä sieltä täältä. Ohjauksessani voit liikkua ajassa eteen ja taaksepäin yhdessä elämässä tai vierailla monessa elämässä. Jokainen menneiden elämien kokemus on erilainen ja se muodostuu omanlaisekseen siinä vaiheessa, kun olet siellä sielusi muistoissa. Voinko jäädä menneisiin elämiin? Et voi jäädä menneisiin elämiin, kuten et jää tämänkään elämän muistoihin. Olet varmaan huomannut, kuinka ajattelevan tietoisen mielesi rentoutuessa saatat muistaa vaikka jonkun lapsuuden muiston hyvin elävästi, mutta kohta palaat muistoistasi takaisin nykyhetkeen. Samalla tavalla radiosta kuuluva laulu voi hetkessä viedä sinut takaisin siihen aikaan ja paikkaan, mistä tuo laulu sinua muistuttaa. Näet tuon elämänvaiheesi mielessäsi ja tunnet ehkä jopa siihen liittyviä tunteita. Et kuitenkaan jää näihin muistoihisi, vaan palaat aina takaisin arkitodellisuuteen. Muistot ovat muistoja ja se, miksi menneiden elämien muistot nousevat tietoisuuteen regressiossa, johtuu siitä, kuinka syvärentoutuneessa tilassa alitajunta pääsee avautumaan. Tällainen avautuminen tapahtuu esimerkiksi silloin, kun meditoit tai näet unta. Se voi tapahtua spontaanistikin silloin, kun ihminen on erittäin rentoutunut. Tämä on muuntuneen tietoisuuden tila, jossa aivojen toiminta hidastuu, mieli hiljentyy ja keho rentoutuu. Mitä hyötyä on menneiden elämien regressiosta?
Menneisyyteen palaaminen auttaa ymmärtämään tämän nykyisen elämäsi sielusi teemoja. Pystyt näkemään sielun elämän jatkumona, jossa kaikella on syynsä ja seurauksensa. Tämä taito auttaa sinua tekemään tulevaisuudessa vastuullisia valintoja. Näet henkilökohtaiset suhteet uudessa valossa. On helpompi irtipäästää ja antaa anteeksi tämän elämän kipeitä tapahtumia, kun näet ja havaitset, miten ne ehkä ovat seurausta siitä, mitä menneisyydessä on tapahtunut. Uhriajattelu, syyllistäminen ja syyttäminen poistuvat. Unohdetut lahjat ja taipumukset voivat nousta esiin. Henkiset kyvyt ja intuitio aktivoituvat ja vahvistuvat. Yhteys korkeimpaan minään, korkeimpaan tietoisuuteen vahvistuu. Menneistä elämistä kumpuavat pelot ja ahdistus neutralisoituvat. Karmalliset tunnelukut parantuvat. Menneissä elämissä tapahtuneiden asioiden anteeksi antaminen parantaa fyysisellä, psyykkisellä, emotionaalisella ja henkisellä tasolla. Ihmisen sielu saa mahdollisuuden parantua anteeksi antamisen kautta. Mistä tiedän, että menneiden elämien muistot ovat totta? Menneiden elämien regressio on sielun henkisen tietoisuuden matka. Emme siten voi 100% todistaa, että muistot ovat totta, mutta jos hyväksymme sen, että alitajuntamme ja korkein tietoisuutemme haluaa meitä auttaa tämän elämän haasteissa, voimme hyväksyä regressiossa nousevat muistot aivan samoin kuin hyväksymme meditoidessa tai unissa nousevat mielikuvat, symbolit ja metaforat. Kyseessä on henkisellä tasolla tapahtuva parantuminen ja karmallisista tunnelukoista vapautuminen. Entä jos en usko menneisiin elämiin? Koska kyseessä on henkisen tietoisuuden matka, sinulta ei kysytä uskoa. Riittää, että olet myönteisesti utelias ja avoimesti vastaanottavainen kokemuksellesi. Mitä hintaan sisältyy? Tällainen hoitava menneiden elämien regressio sisältää aina 2 tapaamista. Ensimmäisellä tunnin kestävällä tapaamiskerralla kartoitamme taustaasi ja niitä syitä, miksi haluat tutustua menneisiin elämiisi. Jotta varsinainen menneiden elämien matkasi sujuu mahdollisimman luontevasti, ohjaan tapaamisen päätteeksi miellyttävästi rentouttavan mielikuvamatkan, jotta totut ääneen ja tapaani ohjata. Sitten seuraavalla kerralla ohjaan varsinaisen matkani menneisyyteen. Tähän tapaamiseen varaamme 2 tuntia aikaa. Toimiiko regressio myös etänä tehtynä? Totta kai toimii. Energia ei tunne rajoituksia eikä ole sidottu paikkaan. Oikeastaan pandemian myötä menneiden elämien regressiota tekeville avautui suurempi mahdollisuus tavoittaa myös ne asiakkaat, joilla ei ole mahdollisuutta lähitapaamiseen. Etänä tehty regressio antaa asiakkaalle mahdollisuuden rentoutua oman kodin rauhassa. Eli ohjaajan fyysinen läsnäolo samassa tilassa ei suinkaan ole välttämätöntä regression onnistumisen kannalta. Mistä saan lisätietoja ja mistä löydän menneiden elämien regressio-ohjaajan? Lisätietoja saa tietysti kouluttajalta nettisivujen kautta mervi-bergstrom.com ja sieltä menneet elämät regressio-osiosta.
Lisäksi Facebookissa on Menneet elämät-niminen ryhmä, jonka tiedostoissa on tällä hetkellä asiakastöitä tekevien ohjaajien yhteystiedot. Me toivotamme sinut tervetulleeksi tälle ainutlaatuiselle ja upealle matkalle itseesi.